Ohjelmistotestauksen periaatteet, termit ja konseptit. No, kun puhutaan testauksesta, niin termejä ja konseptejahan löytyy. Puhuttiin niistä aiemmin niistä bugeista ja virheistä, ja siellä on paljon muitakin termejä, joilla on hyvin erilainen merkitys, riippuen siitä, kuka puhuu. Eri termejä käytetään myös, riippuen siitä, missä vaiheessa sitä ohjelmistokehitystä me ollaan. Koodarit puhuu hyvin eri kieltä kuin bisnesihmiset. Asiakas ei välttämättä tapaa näitä kaikkia termejä ollenkaan. Eli jos puhutaan yksikkötestaamisesta, mikä on nyt siis tämän kurssin yksi avainalue, niin asiakas ei välttämättä koskaan törmää tällaiseen termiin, eikä sen tarvikkaan. Ei se ole yksikkötestaaja, se on ihan muita hommia tekee. Samalla tavalla ei sen koodarin, joka testaa niitä yksiköitä siellä, niin ei sen tarvitse tietää bisnesmallin testaamista. Sen tekee taas ihan eri ihmiset. Hyvin harva pystyy tekemään näistä niin kuin kaikkia koko spektriltä. Ja ohjelmiston elinkaaren aikana mennään erilaiset testivaiheet läpi, tietysti. Ja siis niin, ohjelmiston elinkaari. Mitäs se nyt sitten siis tarkoittaakaan? No, ohjelmistokehitys alkaa jostakin pisteestä, ja se lopputulemana periaatteessa tuottaa sellaisen ensimmäisen version siitä ohjelmistosta. Eli me lähdetään liikkeelle nollasta, mitään ei olemassa, ja sitten me saadaan valmiina ulos ohjelmiston versio 1.0. No, se ohjelmisto kehittyy koko ajan. Meidän täytyy tuoda sinne vähintäänkin pieniä tietoturvapäivityksiä ja pieniä muita päivityksiä, mutta myöskin tällaisia pienempiä versiopäivityksiä, eli tuodaan siihen ohjelmistoon vielä sellaisia uusia ominaisuuksia. Käyttäjä on pyytänyt jatkokehityksessä jotain uusia ominaisuuksia, joten sitten niitä tuodaan, eli ostajalla on varaa maksaa sellaisia. No, tämä ei ole kaikki, mitä tehdään. Joskus tulee myös, että me vaihdetaan ihan täysin. Se meidän koodikanta on vanhentunut. Halutaan ehkä vaihtaa vaikka ohjelmointikieltä uudempaan, parempaan. Tehdään softasta täysin uusi versio, eli hypätään versiosta 1 versioon 2 ja sitten versiosta 2 versioon 3 ja niin päin pois. Joskus sitten käy myöskin niin, että ohjelmisto muuttuu täysin turhaksi, eli sitten se heitetään kokonaan pois. Jos nyt esimerkiksi ajatellaan Symbian mobiilikäyttöjärjestelmää, niin sehän lähti kyllä sitten tuohon kategoriaan, eli sitä ei enää. Sitä kehitettiin versiosta X versio Y useamman kerran ja tuotiin pienempiäkin päivityksiä, mutta lopulta Symbianista aika jätti ja siirryttiin modernimpiin käyttöjärjestelmiin mobiilipuolella. No joskus sitten päädytään kuitenkin tilanteeseen, että käytetään tuollaista softaa, jota ei enää tueta. Eli varmaan joku käyttää edelleenkin tänä päivänä Windows XP:tä, jota nyt ei ole tuettu enää 10 vuoteen tai jotain sitä luokkaa. Samoin Windows 7 edelleen käytetään, vaikka sitäkään ei enää tueta. Kyllähän Microsoftilta tietysti rahalla saa jotain päivityksiä näihin, mutta periaatteessa ne on niinku supportin ulkopuolella. Samoin jollakin voi olla sellainen puhelin käytössä, jossa on niin vanha Android, ettei siihen enää tule tietoturvapäivityksiä. Sekin on vähän niin kuin riski, mutta tätä näkee. No, Android on käyttänyt aika paljon tällaista niin kuin numeroformaattia. Eli me on lähty Android 1.0, sitten on tullut 1.1, 2.0, 2.1.2, 2.2.2, 3.3. Ja nykypäivänä mennään sitten 11, 12, 13 syklillä eteenpäin. Milloin tätä numeroa nyt täytyy sitten vaihtaa isommaksi? No esimerkiksi silloin, jos me vaihdetaan frameworkia seuraavaan versioon. Eli jos meillä on vaikka Qt4 ollut käytössä ja vaihdetaan Qt5 tai Qt5 Qt6, niin silloin myös todennäköisesti se oma softaversio päivittyy uuteen versioon. Eli esimerkiksi KDE Plasma 5 käyttää Qt5. Sitten taas Plasma 6 tulee käyttää Qt 6. Eli siinä vaiheessa se koko softa ikään kuin kirjoitetaan uudestaan, kun se taustalla oleva framework päivittyy seuraavaan versioon. Sama voi tapahtua siis, jos tehdään eri Android-versioille softaa, niin voi olla, että halutaan kirjoittaa joissain tilanteissa uudestaan, kun ruvetaan käyttämään uusia apeja, mitä on aikojen saatossa kertynyt sinne. Eli tällöin versionumero. Meillähän oli siis esimerkiksi, jos nyt ajatellaan KDE, oliko 4.11 se viimeinen versio, ja sitten hypättiin 5.0, 5.1, 5.2, 5.3, ja nyt mennään jossain 5.2.6, kun mennään tällä hetkellä.
tällainen ohjelmiston elinkaari, joka siis kestää vuosia, jopa kymmeniä vuosia, niin tässähän testaukset on täysin erilaisia eri vaiheissa. On ihan eri asia testata sitä softaa, kun rakennetaan sitä ensimmäistä versiota. Eli ollaan tuossa ensimmäisessä oranssissa nuolessa. Silloin testataan aivan eri asioita kuin siinä vaiheessa, kun me hypätään versiosta 1 versioon 2 tai mennään siellä version 1 sisällä. Se, että rakennetaan tyhjästä jotain toimivaa, niin siinä testataan sellaisia asioita, niin kuin tyhjästä syntyy jotain. Sitten jos mennään versioon 2 ja halutaan, että ne version 1 kaikki ominaisuudet on siellä versiossa 2, niin silloin me testataan, että löytyykö täältä versiosta 2 tämä ominaisuus, joka löytyy jo versiosta 1. Eli nämä on hyvin erilaisia testausjuttuja. No sitten jos ajatellaan tätä testauksen V-mallia, niin täällä on paljon erilaisia niin kuin testaustapahtumia, on tällaisia testaustermejä, kuten esimerkiksi pre-testing, eli ennakkotestaus. Ja tämä on tällaista talon sisällä siellä koodausfirmassa tehtävää testiä. Tähän rakennetaan joku softapalikka ja katsotaan, että joo, ok, tämä näyttäisi toimivan, laitetaan tämä sinne meidän tuotteeseen nyt sitten. Tai sitten, että tästä tuli huono, ei oteta sitä käyttöön, että tehdään jollain toisella tekniikalla tämä, heitetään tämä pois. On valittu, että me tehdään, tämä tallennetaan nämä tiedot XML-muodossa ja sitten todetaan, että se vie niin paljon tilaa ja se on epäluettava, ei haluta tallentaa XML-läksi, vaihdetaan YAMLiksi tai JSONiksi. Tällainen voi löytyä tuolla pre-testingissä. Sitten hypätään alfa-testaukseen, eli se on testausta, joka tehdään taas myöskin talon sisällä. Eli siihen ei liity asiakas. Jos me ajetaan jotain vaikka peliä, niin sitä testataan siellä firman sisällä, että se peli on hyvä, ja sitten vasta sen jälkeen se tuodaan sinne ulos. Ja kysymys, mikä tässä kysytään, on, eli toimiiko se tuote, onko se hyvä, onko se sellainen, että se vastaa sitä, mitä me haluttiin tehdä. Sitten mennään beta-testauksen puolelle. Nyt asiakas testaa. Ja tähän tietysti saadaan apua siltä tuottajalta. Se tuote voi olla edelleenkin sellaisessa tilanteessa, että se ei täysin toimi, eli asiakas sanoo, että miten tästä pääsee ohi, kun tämä ei nyt tässä toimi, sitä tuottaja vastaa, että no teet tällainen kikka, niin sitten se toimii. No vastaavasti, jos me tuodaan pelejä ulos, niin voi olla, että beta-versio pääsee jonkinnäköiseen julkiseen testiin. Se ei välttämättä ole laaja, se voi olla, että meillä on ehkä valitaan tyyli 1000 beta-testaajaa, jotka voi sitten testata ja antaa palautetta. Ja sitten kysytään tässä siis tässä vaiheessa, että pitääkö se asiakas tästä meidän tuotteesta? Onko tämä sen mieleen? Eli alfa-testauksessa me on kysytty, että toimiiko se. Nyt me päädytty lopputulemaan, että se toimii. Sitten me viedään se beta-testaukseen ja kysytään asiakkaalta, että pitääkö asiakas siitä tuotteesta. Field testing eli kenttätestaus. Asiakas testaa. Mutta nyt pointti on se, että asiakas nimenomaan testaa. Ja tuon toimittajan tehtävä on vaan vierestä katsoa, että miten se homma sujuu. Eli se voi sitten kirjoita, että mitä ihmettä se asiakas tekee aivan vääriä juttuja, eihän se nyt tuolta pidä painaa. No se vikahan ei ole asiakkaassa, se vika on tuotteessa, silloin sitten se pitää korjata. Ja tässä niin kuin haetaan sitä, että tuleeko se asiakas käyttämään sitä meidän tuotetta. Ja viimeisenä terminä on gammatestaus. Nämä kreikkalaiset aakkosethan on hyviä näihin testausjuttuihinkin. Eli tässä meillä on periaatteessa julkaisukandidaatti, release candidate, RC. Ja meillä on jo valmis tuote, jota ollaan pistämässä ulos. Ihan viimeiset testit tehdään, että pystytäänkö me täällä julkaisemaan. Ja tässä vaiheessa siihen tuotteeseen ei olla enää tuomassa uusia ominaisuuksia, vaan siinä testissä, jos asiakkaat, jotka sitä testaa, jotain kommentoi, että tollainen ja tollainen juttu olisi kiva, niitä ei olla enää tuomassa siihen tuotteeseen, vaan ne ollaan laittamassa lähinnä se pyyntö sinne backlogille, että seuraavaan versioon me tuodaan sitten tämä ominaisuus, koska tätä nyt huomattiin, että tätä tarvitaan. Tällaisten versionumeroiden välillä pomppimisen lisäksi me voidaan tehdä tällainen esimerkiksi niin kuin continuous beta, eli se beta-leima pysyy siellä vaan niin kuin koko ajan ja koko ajan. Siitä on tästäkin on eri englanninkielisiä termiä, onko se continuous vai continual vai perpetual beta. Tässä niin kuin se toimittaja ei halua julkaista sitä tuotetta niin kuin valmiina, vaan sitten koko ajan kehittää ja pysytään niin kuin sellaisella beta-leimalla. Googlen Gmail oli beta-vaiheessa periaatteessa 5 vuotta. Sehän oli täysin toimiva mailijärjestelmä, mutta sitä pidettiin kuitenkin niin kuin beta-leimalla, vaikka se oli täysin tuotantokäytössä jo siellä ja täällä. Sitten meillä on tällainen vektorigrafiikan piirto-ohjelma kuin Inkscape.
avoimen lähdekoodin tuote. Ensimmäinen julkinen julkaisu 2003 ja versio 1.0 julkaistiin 2020, eli siis 17 vuotta pyöreästi meni siinä välissä. Ja kyllä oli alfa-julkaisuja ja beta-julkaisuja ja release-kandidaatteja, mutta ne oli kaikki vuodelta 2019-2020, vaikka sitä softaa käytettiin jo sitä ennen alfa-vaihetta, jo niin kuin rutkasti yli 15 vuotta se oli niin kuin käytössä. Ja 2010-luvulla ties kuinka monella niin kuin ihan täysin tuotantokäytössä. Muistan itse käyttäneeni, niin muistaakseni ekan kerran joskus 2008 tai jotain. Eli tässä tämä niin kuin tällainen versionumerointi tai näiden termien käyttö oli täysin erilainen kuin mitä se niin kuin pitäisi olla, jos mentäisi oppikirjan mukaan. Mutta avoimen lähdekoodin projektit on vähän erilaisia, koska se koodi julkaistetaan saman tien, kun se projekti alkaa. Eikä vasta siinä vaiheessa, kun asiakas on sen hyväksynyt. Tällaiset niin kuin versionumeroinnit tai jatkuvan betan käyttäminen, ei nämä ole niin kuin teknisiä syitä. Ei niitä päätetä. Se on pakko hypätä seuraavaan versionumeroon, koska tästä ja tästä syystä, vaan ne on täysin poliittisia päätöksiä. Hei, me halutaan myydä tämä meidän tuote sillä tavalla, että se on täysin uusi versio, eli nostetaan pykälällä ja sitten tulee 7:sta muutetaankin 8-versioksi. Siihen ei ole mitään teknistä syytä sinänsä. Sitten meillä on rolling release, eli päivityksiä tuodaan niin kuin koko ajan jatkuvalla syklillä. Tästä hyvä esimerkki on Arch Linux, joka päivittyy koko ajan. Jos sitä vertaa Ubuntuun tai Windowsiin, niin siellä taas isompia päivityksiä tuodaan niin kuin periaatteessa vuosittain. Ubuntuun tulee LTS-versio aina 2 vuoden välein. Windowsista tuli aiemmin isompi versio 2, 3, 4 vuoden välein. Nyt sieltä tulee niitä puolivuosittaisia isoja päivityksiä. Windows 10 piti olla viimeinen Windows, tuli Windows 11 kuitenkin. Täysin mahdoton sanoa, mikä Microsoftin tilanne on 5 vuoden päästä tai 10 vuoden päästä. Ja tässä tällaisessa rolling release-jutussa sitä käyttöjärjestelmää ei testata niin kuin kokonaisuutena ollenkaan. Tai siis testataan tietysti kokonaisuutenakin, mutta se kokonaisuus ei ole se pääpointti, vaan se testataan aina osissa. Eli kun tietty osa päivittyy, se testataan ja sitten se tuodaan tuotantoon. Testaamista tällöin täytyy tehdä aivan koko ajan. Meillä ei ole sellaista testataan ja sitten julkaistaan, vaan se testaus- ja julkaisusykli tapahtuu siellä niin kuin sen tuotteen sisällä erillisellä komponenteilla. Sitten on CICD, eli Continuous Integration and Continuous Delivery tai Deployment. Ja tämä on nyt sitä, mitä tehdään nykypäivänä. Ja tässä ajatus on se, että sitä koodia integroidaan eri devaajien kesken niin kuin sinne versionhallintaa useita kertoja päivässä. Eli se ei ole silleen, että se devailee jonkun aikaa ja sitten se työpäivän päätteeksi tai viikon päätteeksi pistää sen koodin sinne masteriin. Vaan kun kirjoitetaan sitä koodia, niin sitä niin kuin koko ajan pusketaan. Jokainen kommitti viedään niin kuin sinne masteriin asti, jotta muutkin näkee sen koodin ja päästään tekemään sellaista integraatiotestaamista koko ajan. Tässä tietysti kehittäjällä on tosi suuri rooli siihen testaukseen. Eli aina kun se tallentaa sitä koodia sinne masteriin, niin sen täytyy olla sellaisessa kunnossa, että integraatiotestaus voi käydä. Sinne ei siis laiteta mitään shaisheä. Sitten tämä continuous delivery tarkoittaa sitä, että se koodi on koko ajan sellaisessa kunnossa, että se pystytään pistämään tuotantoon. Eli siellä ei säilytä sellaista niin kuin puolivalmista koodia, vaan se on koko ajan sellaisessa kunnossa, että se voidaan laittaa tuotantoon. Ja continuous deployment tarkoittaa sitä, että se automaattisesti viedään sinne tuotantoon. Eli kun koodaaja tekee jonkun uuden ominaisuuden, pistää sen automaattisella continuous integraatiolla prosessiin, niin se valuu sitten sinne tuotantoon lähes automaattisesti, parhaimmassa tapauksessa. Tuosta kohta case study. Ja tämä CICD luottaa hyvin rankasti siellä automaattiseen testaukseen. Meillä on test-driven development ja automaattiset yksikkötestit. Eli testausta kirjoitetaan, testikeissejä kirjoitetaan sinne koodiin aivan valtavasti. Niitä ajetaan koko ajan automaattisesti, jotta se koodipohja pysyy kunnossa eikä pääse niin sanotusti happanemaan käsiin. On sanottu, että yli 20% nykypäivänä pystytään niin kuin funktionaalisesta testaamisesta automatisoimaan. Kuulostaa isolta tai paljolta, riippuu näkökulmasta, mutta nyt pointti tässä on se, että tämä 20% on niin kuin tällainen 2010-luvun loppupuolen arvio. 2020-luvun loppupuolessa
tämä 20% todennäköisesti on kasvanut ehkä 30% ja siitä eteenpäin. Eli sitä testausta automatisoidaan aivan varmasti koko ajan enemmän. Testauksen automatisointi on sellainen, jolla pystyy elättämään itsensä hyvin seuraavat 10-20 vuotta, jos haluaa olla esimerkiksi niin kuin testausautomatisoinnin guru. Otetaan tällainen case study, miten Facebook lähti rakentamaan tätä testausta. 2011 Facebook oli ollut käytössä mitä 5-6-7 vuotta ja oli jo niin kuin maailmanmaineessa käytössä joka puolella. Silloin oli jo muistaakseni yli 1 miljardi käyttäjää. Yksi julkaisu per päivä, eli kun joka päivä menit Facebookiin, refreshasit sen sivun, niin sulla oli aina uusi tuote, mutta se sen päivän ajan jollakin aikavyöhykkeellä pysyi niin kuin samana. Eli se sykli oli aika kova verrattuna nyt, jos ajatellaan vaikka Windowsia tai Android-mobiilikäyttöjärjestelmää, eihän niihin nyt päivittäin tuoda uutta versiota ulos. Windows päivittyi, no päivityksiä tuli ehkä kerran kuussa ja Androidiin silloin tällöin. Mutta Facebookilla se oli, että yksi päivitys tehtiin joka päivä. Ja tämä tapahtui niin, että siellä oli ihmisiä, jotka katsoivat, että mitä koodeja ja uusia ominaisuuksia on tuotu masteriin, version hallintaan. Ja sitten se sieltä poimittiin, että noin on hyviä, toi on hyvä feature, otetaan se tänne meidän uuteen julkaisuun, ja tämä siis joka päivä. No, vuosi siitä eteenpäin päästiin siihen tahtiin, että tehtiin 2 julkaisua joka päivä. Edelleenkin poimittiin käsin niitä koodeja sieltä. 2016 oltiin tilanteessa, jossa tuli 1000 uutta koodipakettia masteriin per päivä. Tämähän aiheutti sen, että koodarit siis hyvin paljon toi uusia ominaisuuksia sinne tarjolle. Facebookilla oli tässä vaiheessa jo, niin kuin siis puhuttiin tuhansista koodareista, joten ei mikään ihme, että sinne myös tuotiin joka päivä uusia ominaisuuksia sinne koodirepoon. Ja näin paljon kuin on koodejuttuja, niin mitenkään ei voitu käsin katsoa, että toi olisi nyt hyvä ominaisuus, että tuodaan se. Se ei enää skaalautunut. Puhutaan niin kuin yhdestä maailman suurimmista softan koodirepositoreista. Tarvittiin jotain uutta. Tässä on hyvä juttuhan on se, että Facebookilla on täysin 100% kontrolli siihen, minkä näköinen se niiden ympäristö on. Ne hallitsee servereitä, ne hallitsee käyttöjärjestelmiä, koodeja, mitä ne on tuomassa. Eli ne voi rakentaa sen prosessin aivan just sellaiseksi, kun ne haluaa itse. Tätähän me ei voida välttämättä pienessä firmassa tehdä, koska me ei esimerkiksi kontrolloida sitä, miten Androidiin tulee päivityksiä tai miten me voidaan ajaa meidän omat päivitykset Android-järjestelmiin. Siinä meidän täytyy niin kuin luottaa taas Googleen, mutta Facebookilla on aika vahva kontrolli tietysti omaan tekemisensä. Ja tämä ei nyt siis tosiaan mobiilipuolella niin onnistu, koska Google haluaa tarkistaa sen koodin. Jos me lähetetään uusi versio meidän pelistä, niin Google verifioi sen. Ja toisaalta, haluaisitko pelata mobiilipeliä, joka päivä päivittyy, pitää aina ladata uusi versio. Ei, mutta Facebookissa tämä onnistuu, koska tarvii ladata vain uusi versio siitä sivusta, jos sitä käytetään siis selaimen kautta. Ja tarina jatkuu. 2007 100%, eli siis kaikki tuotantopalvelimet ajo koodia, joka haettiin suoraan sieltä masterista. Eli ei ollut enää mitään sellaista käsin valintaa siellä. Se poistettiin kokonaan. Oli automaattinen järjestelmä, joka otti toimivia koodikomponentteja ja 100 uutta kommittia tuotiin tuotantoon aina muutaman tunnin välein. Se on siis valtava kasa koodia, 100 uutta ominaisuutta, tai no ei välttämättä uutta ominaisuutta, korjausta, pientä hiontaa, mahdollisesti uusia ominaisuuksia, ja niitä tuodaan niin kuin päivittäin tuntien välein. Ja prosessi toimii niin, että ne uudet ominaisuudet tuodaan ensin käyttöön Facebookin omille työntekijöille, jos ei mitään kummempaa kävele vastaa, niin sitten 2% globaaleista käyttäjistä saa ne käyttöön, ja sitten sen jälkeen loput, jos ei mitään tapahdu mitään ongelmia. Facebookilla on ilmeisesti tuolla käytössä sellainen panic button, paniikkinappula, että sitä voi aina työntekijä painaa, että nyt mun koodi ei näyttävästi toimi, joten älkää enää deployatko sitä yhtään pidemmälle. Testaukseni on feilannut. Tässähän tarvii olla todella paljon myös automaattista palautteen keräämistä. Eli Facebook kerää niin kuin automaattisesti näistä kaikista vaiheista erilaisia datajuttuja.
meneekö tältä tuottajalta, tältä siis koodaajalta tuotantoon koodi aina hyvin läpi, jee menee, toimiiko nämä ominaisuudet täällä, alkaako jonkun käyttäjäryhmän Facebook-instanssi lagaamaan, tuleeko suorituskykyongelmia, kaikkea tällaista pientä palautetta, minkä pohjalta sitä automaatioprosessia koko ajan parannetaan. Tietysti jos tämä prosessi menee tai alkaa niin, että joku pistää joku koodari sitä koodia sinne masteriin, kommitin, se menee ensimmäisestä vaiheesta läpi, mutta sitten kun se on toimitettu koko siihen Facebookin työntekijöiden omaan Facebookiin sisäisesti, ja sitten siellä huomataan virhettä, niin sitten sitä ei tietenkään enää levitetä yhtään pidemmälle sitä koodia, vaan se palautuu takaisin sinne kehittäjille, että korjaappas koodisi. Eli ei ole olemassa yhtä Facebookia. Facebook ajaa koko ajan jotain 10 000 eri versiota Facebookista. Siis nämä on tietysti hyvin niin pieniä versioita, että niitä käyttäjiä ei mitenkään huomaa. Mutta onhan nyt niin kuin paljon uutisissa aina, että nyt näille ja näille käyttäjille on tuotu uusi ominaisuus. Tuotiin, että on pelkän tykkäysnapin lisäksi on nauruemojit ja tykkäysemojit, sydänemojit ja tällaiset. Tämäkin ominaisuus tuotiin silleen vaiheittain eri käyttäjille. Samoin Twitter testaili niitä yläpeukkuja ja alapeukkuja, mutta ei ne sitten tuonut sitä tuotantoa. Eli se ei tuoda kaikille käyttäjille sitä samaan aikaan, vaan osa käyttäjistä saa erilaisen instanssin, ja Facebookin tapauksessa niitä on siis heittämällä 10 000 koko ajan pyörimässä maailmalla. Ja tässä on tosi paljon automaattista testausta ja tällainen CI/CD pipeline olemassa, eli se menee automaattisesti läpi, eikä ihmisten tarvitse siellä käsin olla säätämässä. Vahtimassa kylläkin. Ja jos tätä kiinnostaa enemmän lukea, niin tuolta löytyy tuollainen tutkimusartikkeli, jossa tätä käsitellään, tätä Facebookin continuous deploymentia. Ja miten testausta mitataan? Ja mittaaminen on aina pakollista, jos me halutaan tietää, että joku asia, tehdäänkö se hyvin, tehdäänkö se huonosti, vaikka sitä ollenkaan. Jotain me täytyy aina mitata. Näin opettajana mittaan sitä, että miten opiskelijat palauttaa viikkotehtäviä, miten opiskelijat vastaa tenttitehtäviin, eli sieltä saadaan pisteitä ja tällaista palautetta. Ja tietysti kurssipalautettakin, sekin mittaamista. Ja tällaisen mittaamisen kautta me voidaan sitä prosessia parantaa. Ohjelmistokehityksessä on rutkasti asioita, joita voidaan mitata ja joista saadaan dataa, ja näin parannetaan sitä kehitystä. Esimerkiksi data siitä, että miten paljon jonkun ominaisuuden tekeminen vie aikaa. Me voidaan pohtia, että kuinka paljon tietty testitapaus, kuinka paljon sillä pystytään testaamaan, kuinka paljon jää vielä sellaiselle niin kuin harmaalle alueelle, että ei ole nyt testattu, mutta ehkä se voidaan testata myöhemmin. Voidaan mitata tuloksia, projektin tilannetta, ties mitä. Esimerkiksi meillä voisi olla jonkunnäköinen näkemys siitä, kuinka iso prosenttiosuus ohjelmakoodista menee testikeissien läpi, ainakin kerran. Periaatteessa kaikki pitäisi mennä, mutta koska tuollaisten if-else-rakenteen tuominen if-else-rakenteet voi tuoda helposti niin kuin miljardeja testitapauksia, niin eihän tällaista kaikkea voida testata. Mutta kuitenkin pitäisi päätyä siihen, että jokainen koodirivi ajettaisi testikeisseissä kuitenkin kerran vähintään. En sitten niinku tällaista prosessia, että kuinka monta testitapausta feilaa, jos me lisätään 1000 riviä uutta koodia. Tällä me nähdään, että sitten niinku hyvä pro-koodari tulee ehkä 1 testitapaus feilaa, ja sitten vähän niinku huono koodari, niin tulee 12 testitapausta, jotka feilaa, kun on 1000 riviä uutta koodia tuotu. Mutta siitä voidaan sitten hakea jotain keskiarvoja ja nähdä se, että miten testaus löytää niitä virheitä. Samoin me voidaan tehdä joko uusi ominaisuus, implementoida. Tuleeko se ajoissa, kun me on saatu se uusi ominaisuus, niin meneekö se testeistä läpi? Tarviiko se mennä uudestaan kehitettäväksi? Hyväksyykö asiakas sen lopulta? Tällaisia asioita. Missä ne sitten ne virheet piileskelee siellä meidän projektissa? Ja jos me tuodaan uutta koodia, niin totta kai se on riskialttiimpaa kuin vanha koodi. Eli meillä on vanha hyväksi havaittu koodi, se toimii, sitten tulee joku uusi koodari ja tekee sinne jotain uutta. No siis
joku koodari tekee uutta koodia. Totta kai se on riskialttiimpaa, että se uudessa koodissa, jota ei ole testattu vielä niin paljon, se vanha koodi voi olla pyörinyt vaikka pari vuotta siellä, se on testattu paljon. Uusi koodi voi tuottaa virheitä. Samoin jos me tehdään uusia ominaisuuksia, ei pelkästään vaan korjata vähän niin kuin vanhaa koodia uudella koodilla, vaan tehdään joku uusi ominaisuus sinne softaan, niin se on myöskin tietysti aina riskialttiimpaa kuin vanha toimiva ominaisuus. Tuodaan uutta teknologiaa. Päätetään vaihtaa toinen tietokantamoottori, päätetään vaihtaa ohjelmointiympäristö tai ohjelmointikieli. Tämä tällainen on aina riskin paikka tuoda virheitä. Muokataan koodia. Ja ei ole olemassa niin pientä muutosta, etteikö se voisi rikkoa sen koko ohjelman. Periaatteessa vanha koodi, mutta korjataan sitä pikkasen, niin se voi rikkoa kaiken. Viimeisen minuutin pikafiksaukset. No okei, meidän täytyy saada ominaisuus X tuotantoa, mutta siinä on joku pian bugi, tehdään siihen tuollainen hotfixi ja lyödään se linjoilla. Toimii. Sitten me unohdetaan dokumentoida tämä koko fiksaus ja myöhemmin huomataan, että se fiksaus oikeastaan ei ollutkaan, siellä onkin tietoturvareikä. Yksi Facebookin ajatus, kun se lähti kehittämään noita automaattisia prosesseja, oli päästä eroon tällaisista viimeisen illan fiksailuista. Ne on riskialttiita. Ne tuodaan turhalla kiireellä, niitä ei kerätä testata kunnolla, ne ei välttämättä noudata sitä firman koodistandardeja, ja ne voi tosiaan tuottaa vielä uusia ongelmia mukanaan, kun se testaaminen jää heikolle hapelle. Jos me on ulkoistettu jotain koodia, esimerkiksi tehdään satelliittia ja ulkoistetaan siihen koodia ja se tippuu sen takia tai jotain tällaista. Kannattaako sitä koodia ulkoistaa, jos se itse pystyy tekemään paremmin, vaikka kaveri tekisi sen halvemmalla, mutta se on huonompaa. Eli nämä on aina sellaisia asioita, että mitä tehdään itse ja mitä ulkoistetaan. Jos nyt ajatellaan vaikka SpaceXää, niin nehän tekee hyvin paljon itse ja ulkoistaa huomattavasti vähemmän. Samoin Teslalla on vähän samanlainen tapa. On omissa käsissä kaikki ja pystytään pitämään kontrolli siitä halutusta laadusta. Versus Volkkari, jolla on paljon alihankintaa, ei tehdä itse. Molemmat tavat voi olla hyviä, mutta niistä pitää huolta, että ne hallitaan sitten kunnolla. Tulee uusi asiakas, se vaatii jotain uusia juttuja. Sen asiakkaan ympäristö on pikkasen erilainen kuin muiden asiakkaiden, joten se ei sitten toimikaan. Sillä on eri versio käyttöjärjestelmistä, tai se käyttää eri selainta, tai eri kellon lyömillä käyttää, kuormittaa palvelimia eri tavalla. Siis tällaisia juttuja voi tulla. Niitä ei koskaan tietää, että mitä tapahtuu. Voi löytyä virheitä. Voi olla ihan niinkin, että vanhat asiakkaat on tottunut jo kiertämään jonkun ongelman. Mutta se uusi asiakas ei kierräkään sitä ongelmaa, vaan se puskee suoraan ja sitten sieltä löytyykin jotain bugia, mikä ei ole niin kuin vanhoille asiakkaille ollut enää relevantti vuosiin. Entä jos tulee uusi työntekijä? Tälläkin voi olla, että ne ensimmäiset sen koodit on vähän vaarallisen näköisiä. Ennen kuin se oppii sen firman tavoille ja oppii noudattamaan niin kuin standardeja, mitä siellä firmassa käytetään. Sitten muutama tällainen kansan viisaus. Mitä ehkä kannattaa muistaa, kun lähtee testaamaan. Testaaja on joku muu kuin se ohjelmoija. Okei, se ohjelmoija tekee sen yksikkötestauksen, mutta sen jälkeen se ei enää testaa sitä. Jos meillä on vaikka joku, joka tekee pienen Android-pelin, no se itse pystyy sen näkemään, että nyt se peli toimii, mutta sen jälkeen ulkopuoliset testaajat testaa sitä peliä ja löytää varmasti aivan uusia juttuja, joille se ohjelmoija itse on ollut aivan sokea. Testaa, älä ajattele. Jos nyt ajatellaan vaan, että no kyllähän se toimii, koska se on tehty hyvin. No ei varmasti toimi, se pitää testata. Ja hyvä testaaja ei pysty pelastamaan huonoa ohjelmaa. Eli jos ne koodarit ei ole ammattitaitoisia, niin sit millään hyvällä testauksellakaan ei pystytä enää pelastamaan ja parantamaan sitä tuotetta maaliin. Jos löytyy vaan tosi vähän bugeja, niin se ei kerro siitä, että meillä on laadukas ohjelma, vaan se kertoo siitä, että testaaminen on ollut huonoa. Varsinkin testaamisen alkuvaiheessa bugeja pitää löytyä ja paljon. Se on aivan selvä. Testaa nyt tai maksa myöhemmin. Mitä myöhemmin vika löytyy, sitä enemmän maksat. Tämä rimmaa ehkä pikkasen paremmin englanniksi. Mutta pointti on se, että jos ohjelmaa ei testata nyt, niin se jossain vaiheessa ne bugit lyö sieltä naamalle. Ja se on 100 kertaa kalliimpaa korjata niitä, jos ne löytyy tuotannossa, kun ne löytyy siellä jo vaatimusmäärittelyvaiheessa. Testaaminen vie aina kauemmin kuin oli ajateltu.
otetaan tämä erään fiktiivisen kaakkoissuomalaisen yliopiston verkkosivuprojekti. Sitähän julkaisua viivästettiin parilla viikolla, koska piti vielä vähän testata lisää. Testaaminen vie aina aikaa. Eli silloin, kun jos me on sidottu joku tietty päivämäärä, kun joku softa pitää tuoda ulos, niin silloin sen testaaminen ei todennäköisesti ole ollut vielä tarpeeksi hyvää, tai me on jouduttu karsimaan ominaisuuksia, koska testaaminen on haluttu tehdä sitten niille joillekin ominaisuuksille kuitenkin hyvin. Yhteenvetona on erilaisia ohjelmiston elinkaarimalleja, ja näiden elinkaaren eri vaiheissa tehdään erilaista testaamista. Se on täysin eri asia tehdä sitä testaamista silloin, kun tehdään uutta softaa, tai on jo päätetty, että tämän softan käyttö lopetetaan kohta, niin nämä testaamiset on aivan erilaisia. On eri tapoja julkaista softaa, julkaistaanko me kerran vuodessa, silloin kun me saadaan uusia ominaisuuksia tehtyä, julkaistaanko me päivittäin, useita kertoja päivittäin, vai miten me julkaistaan. Ja nykypäivänä CI/CD, erittäin tärkeä juttu, koko ajan vaan yhä enemmän ja enemmän automatisoidaan tätä, tehdään sitä prosessista sellainen hyvin liukuva. Nopea kehitys, nopea testaus, nopea tuotantoon laitto, se on se mihin ollaan menossa.